kotikansion ohjevideo, vesisuodattimien vaihto. Vedetään tuolta yksi hana kiinni, noin. Ja tuosta toinen. Ja siinä on ne suodattimet, mitkä vaihdetaan. Otetaan työkalu ja käännetään tuosta toi mutteri tai suodatinkotelon pidätin auki. Päästetään noissa putkissa oleva vesipaine pois kääntämällä. Siinä on yksi. Tuolla on toinen. Sieltä tuli vedet ja paineet. Nyt voidaan ottaa toi molemmista pois. Eli tuosta noin. No niin. Ja sinne meni suodatinkin, vanha suodatin. Sitten kotelo vaan pestään tuolla ja laitetaan uusi suodatin paikalleen. Ja toi oli sedimenttisuodatin ja tässä on aktiivihiili. Mennään tuon aktiivihiilen puolelle. Ja aktiivihiilelle tehdään toi sama juttu, eli toi auki ja kotelo pois ja suodatin lumpsahtaa tonne ämpäriin. Suodatin kotelot pestään sisältä vairivedellä esimerkiksi. Nyt kun meillä on puhdas pesty kotelo ja uusi aktiivisuodatin tuolla, niin sitten vaan asennetaan suodatin ja kotelo paikalle ja kiristetään toi ruuvi paikalle tai mutteri, mikä toi nyt on. Noi avatut ilmanpoistoruuvit laitetaan kiinni ja sitten mennään tänne ja avataan hanaa vähäsen. Ja täältä alkaa vesi tulee tuohon sitten sedimenttisuodattimeen ja kohta rupeaa tuossa aktiivihiili täyttyy noin. Ja samalla katsotaan, ettei täältä vuoda yhtään mistään minnekään. Ne rupeaa kastuu ja sen jälkeen otetaan noita ilmanpoistoruuveista ilmat pois. Ja katsotaan, että ei vuoda mistään. Se näyttää hyvältä, ei näytä vuotava mistään ja sen jälkeen avataan toi sisälle menevä hana auki ja sitten mennään sisälle ja lasketaan sieltä hanoista vedet. Ja jos siellä on ilmaa, niin tulee pois ja sitten vähän saattaa tulla tuommoista tummaa vettä tuosta suodattimesta, hiilisuodattimesta. Eiköhän se ollut tässä. Noita suodattimia me on käynyt hakemaan tuolta puilosta.